Petri Helsky, tiedettiin jo kesällä, että Q3 tulee Suomiselle hyvin hankala. Miten kuvailisit Q3 tulosajureita ja sitä, että miten kvartaali meni loppujen lopuksi suhteessa teidän alkuperäisiin odotuksiin? Joo, tosiaan kuten sanoit, niin tiedettiin, että sitä hankala muodostuisi ja aika lailla just odotusten mukaisesti siinä kävikin. Ja myynti jäi alaseksi. Syyt siihen oli tosiaan tämä tukkisuma, joka oli syntynyt tähän koko kuitukankaiden toimitusketjuun. Meidän asiakkailla oli hyvin isot varastot, joka sitten johti siihen, että meidänkin tilauskanta jäi ja toimitukset jäi hyvin alhaiseksi. Ennen kaikkea USA:ssa, mutta myös jossain määrin Euroopassa, Brasiliassa puolestaan ja Etelä-Amerikassa tällaista ilmiöä, niin me ei niinkään nähty. Toki me sielläkin vähän ollaan laajennettu sitä asiakaskenttää, eli me ei olla sitten ehkä yksittäisistä asiakkaista niillä mahdollisesti olevilla ikään kuin varasto-ongelmilla niin sitten sen vaikutuksen alaisia, mutta oli tosiaan isossa määrin hyvinkin myllärrystä täynnä oleva Q3 meillä. Ne haasteet oli tosiaan tuolla tuloslaskelman ylimmillä riveillä, eli liikevaihdossa ja bruttomarginaalissa. Ja bruttomarginaali tuli alas aika tuntuvasti ja oli vain 5,5%. Voiko tätä pudotusta jakaa mitenkään volyymin laskun ja toisaalta sitten kulujen nousun kesken? Että minkä verran johtui volyymipuolesta ja minkä verran kuluista? Niin just, kyllä joo, se volyymin pudotus oli se kaikkein merkittävin, että 4/5 80% johtui volyymeista ja 1/5 sitten tästä lähinnä viiveestä, joka meillä on nousseiden raaka-ainehintoja ja oman hinnoittelun välillä. Saitteko tuossa Q3 aikana kiinni sitä viivettä, kun raaka-aineetkin meni ylöspäin, niin supistuko toi viive tuossa kvartaalin aikana vai pysyy tasaisena tai kasva? No, kyllähän se, niin kuin sanottiin tuossa tulosjulkistuksenkin yhteydessä, että se raaka-aineiden hintojen korotus, vaikka se edelleen jatkuu, niin se jatkuu ikään kuin alemmalla kulmakertoimella. Ja kun näin on, niin silloin me aina kiritään kiinni sitä. Se, toki niin kauan, kun ne raaka-aineet jatkaa ylöspäin, niin tämä viive vaikuttaa siihen, mutta tietenkin mitä jyrkempi se raaka-aineiden nousu on, niin sitä enemmän siitä aiheutuu sitä kiinni kirittävää. Kesällä arvioitte, että tuon kysynnän osalta, josta haasteet tosiaan isolta osin kumpus, niin toipuminen alkaisi tässä loppuvuoden aikana. Onko tämä teidän skenaario lähtenyt realisoitumaan ja mitkä segmentit on lähtenyt tai alueet on lähtenyt ensimmäisenä toipumaan? Joo, on lähtenyt ja ehkä ja meidän kannalta positiivista, että se on lähtenyt ehkä nopeammin vielä kuin mitä ajateltiin edes. Ja se on, jos aloitetaan Euroopasta, niin täällä tämä markkina ja meidän ikään kuin tilauskanta on elpynyt oikein hyvinkin. Ja siihen on ollut myös sitten vaikuttavana tekijänä myös se, että kun tämä muovidirektiivi, kertakäyttömuovidirektiivi tuli EU:ssa voimaan, niin sehän aiheutti Euroopan osalle vähän oman kaltaisensa tällaisen varastosuman, joka oli se, että kun se tuli niin myöhään näiltä viranomaisilta se määritelmä, että mikä luetaan muoviksi ja mikä ei, niin tässä toimitusketjussa oli tietenkin niitä vanhoja tuotteita, joista piti ekana hankkiutua eroon. Ja näin ollen se lyhytaikaisesti aiheutti viivettä ikään kuin uusiin tilauksiin. Mutta se on aika lailla jo sulanut pois, ja me ollaan nähty, että meidän bisneksessä nyt
hyvin isossa määrin meidän asiakkaat on siirtyneet niistä perinteisemmistä ikään kuin kuituseoksista nyt näihin vastuullisempiin kuituihin. Ja kysyntä niille on ollut vahvaa. Puolestaan sitten USA:ssa, niin se tietenkin vaihtelee vähän asiakkaittain, mutta monien asiakkaiden osalta nyt kysyntä meille on jo Q4:llä hyvinkin vilkasta, mutta toiset ihan selvästi kuitenkin vielä kärsii tästä heidän tukkisummastansa, että se ei ole ihan sama tilanne joka asiakkaan osalta. Tuossa sivusitkin noita uusia raaka-aineita ja vastuullisempia raaka-aineita, ja tuossa kvartaalin aikana testailitte vähän epätyypillisiä materiaaleja. Kerrotko vähän niistä ja millaisen vastaanoton ne sai sitten tuolla asiakaspäässä? Joo, me ollaan testattu ja me Suomisena pistettiin pystyyn sellainen, mitä me kutsutaan New Fiber Centeriksi, joka nimenomaan on paneutunut tutkiin uusia vastuullisempia kuitumahdollisuuksia. Ja me ollaan tutkittu niin hamppua kuin pellavaa ja nokkosta ja monen moista. Ja te ajettu sitten jo ikään kuin lopputuotennäytteitä niistä ja toimitettu niitä meidän asiakkaillekin, jotta ne jo näkee, että mitä ne saattaisi pitää sisällänsä. Ja kiinnostus monen laiseen vastuullisempaan tuotevaihtoehtoon on tietenkin iso. Ja kun katsoo meidän asiakaskunnan omia vastuullisuustavoitteita, niin kyllä jos jotain, se on vaan ikään kuin nopeutunut se aikataulu, missä ne haluaa moisiin siirtyä. Mitä tulee näihin vähän eksoottisempiin kuituihin sitten, niin niissä toki riittää vielä paljon ratkottavaa niiden osalta siten, että se hintahan ei voi olla liian korkea, koska kuluttajien täytyy kuitenkin kokea, että ne haluaa siitä lopputuotteesta maksaa. Ja toinen on se, että niitä täytyy olla se saatavilla teollisessa mittakaavassa, mutta me ollaan niin kuin näillä koeajoilla osoitettu, että me pystytään hyvää ja hyvälaatuista kuitukangasta niistä valmistaan, kunhan näitä muita reunaehtoja täyttyy. Saitte tuossa kvartaaliaikana valmiiksi investointiprojektin Italiassa, jossa käytöstä poistettu linja otettiin uudelleen käyttöön. Mitä sijoittajien pitäisi ajatella tämän investoinnin ylösajohajasta, että milloin niitä hyötyjä, mitä haette, niin alkaa näkyä? Joo, se tosiaan projektina se meni ihan mainiosti ja valmistui vähän etuajassa ja täysin budjetissa. Hienosti läpivedetty projekti vähän hankalina korona-aikoina vielä, mutta se lopputulema on aivan erinomainen, että meillä on ihan niin kuin state of the art -linja siellä nyt. Ja me ollaan jo ajamassa sitä ylös, eli jo tämän menossa olevan neljännen kvartaalin aikana me ajetaan sieltä siis kaupallisia määriä ulos ja tosiaan ajetaan sitä pikkuhiljaa ylös kohti sitä ikään kuin suunniteltua kapasiteettia, joka se tulee yltään vähän niin kuin tasaisen vauhdin periaatteella siellä niin kuin ensi vuoden, vaikka nyt on jotain sanokseni, puoleen väliin mennessä. Kiitoksia paljon haastattelusta, Petri, ja tsemppiä loppuvuoteen. Joo, kiitos paljon, Antti. Moi.